se me ollaan fokkuun. Siihen vauhit vai? Niin tää, sieltä niin vauhit tänne. Hyppää täältä noin tänne alas. Ovin tossa esimerkkejä. Tossa on sitten, tossa on F-n. Poliisiauto ei tuhota, tossa on no, F-n jälkeen. Niin kattakaa, nyt lähtee. Siis mistä kohtaa siinä hyppää täällä? Miten sä et oo tullut paskakaan damakeen? Mitä vittua? Varmaan holi tulee. Näittekö te? Oho! Mitä? Holy shit! Lähetkö kiilomassa? Police car! Baby team up! I'm alone! Holy fucking!